Laura Arfman, tervetuloa kirjamessuille. Kiitoksia. Naureskeltiin tässä, kun käveltiin tänne lavalle, että esikoisteoksesta niin kuin jutteleminen näin erikoisena vuotena, niin miltä tämä nyt tuntuu tämä tilanne? No vähän niin kuin sanoit jo, että hieman erikoiselta, että tosi kiva, että on päässyt mukaan kirjamessuille, ihan mahtavaa, mutta onhan tämä vähän erilainen miljö tällä kertaa, tai aika paljonkin. Mm. Me puhutaan tänään sun ensimmäisestä kirjasta, joka kertoo Mona Lisa -nousiaisesta. Ja tämä kirja on ollut nyt, kun istutaan tässä ulkona parisen viikkoa. Miten sanoisit, että sun oma niin kuin, suhde tähän niin kuin, tarinaan ja kirjaan on muuttunut tänä aikana, kun myöskin muut ihmiset on lukenut tämän? No sanotaan, että suhtautuminen on edelleen aika nöyrää, koska en ole koskaan tällaista mitään prosessia ehkä käynyt läpi. Se suhtautuminen on sitten ehkä muuttunut sillä tapaa, että jossain määrin oli ehkä ennakolta itse miettinyt, että joutuuko tavallaan perustelemaan jotain tiettyjä kohtia tai valintoja. Niin nyt sitten jälkeenpäin tuntuu, että ne on ehkä niitä, mistä on pidetty. Eli ehkä vähän helpottaa. Voi huokaistakin. Olet ehkä miettinyt sitä jo niin kuin prosessin aikana, mutta nyt kun kirja on ulkona ja siitä kirjoitetaan ja puhutaan paljon, niin onko sulla nyt niin kuin herännyt sellainen niin kuin Mona Lisan ääni päässä, että mitä Mona Lisa itse sanoisi kirjasta ja siitä, mitä se nyt niin kuin herättää niin kuin keskustelussa? No on ehkä vähän. Toki musta tuntuu, että mä kyllä niin kuin koko vuoden elin ihan täysin niin kuin Mona Lisaa ajatellen päivin ja öin. Että kyllä niin kuin, mä en tiedä kuinka yleistä se on, mutta musta tuntuu, että nimenomaan öisin tuli kaikkia ideoita ja sit piti laittaa niitä ylös. Mutta on se ääni niin kuin sillä tavalla, niin kuin, tai että se Mona Lisa on niin kuin mukana just niissä, kun kertoo niin kuin valinnoista ja siitä, mitä hän sanoi, että on hänelle tärkeää niin kuin se aitous ja rehellisyys ja kaunistelemattomuus, mutkattomuus. Niin kyllä on niin kuin tullut mietittyä paljon niitä. Aivan varmasti, jos minä kuulisin hänen äänen nyt, niin sanoisi, että olet saanut siitä hyvin kiinni. Se näkyy todella kauniilla tavalla tässä kirjassa ja toistuu useasti sillä tapaa, että jopa minä voisin kuvitella, että tunsin tämän henkilön. Ihana kuulla. Tämä on siis, tullaan palaamaan näihin tunteisiin, mitä tämä kirja herätti ainakin minussa tämän keskustelun aikana. Mutta tässähän on sellainen tilanne, että me kaikki valitettavasti tiedetään, miten tämä tarina loppuu. Mm. Ja me suomalaiset, mehän tunnettiin hänet niin kuin ensisijaisesti hiihtäjänä, muusikkona. Ja kirjan nimessäkin nostetaan esille se, että hän ennen kaikkea oli ihminen sellaisella tavalla, jota vaan voi niin kuin ihailla. Mutta hän oli myös sinun ystäväsi ja en halua kuulostaa nyt tylyltä, mutta ensimmäinen kirja, kirjoitat sen ystävästä, joka tekee kuolemaa. Mm. Et keksinyt mitään helpompaa tapaa lähteä tähän kirjailijan uralle. No en kyllä valitettavasti tavallaan keksinyt, koska kyllähän se oli ihan täysin sattumaa, niin kuin kaikki, mitä tapahtui. Musta tuntuu, että tietyllä tapaa meidän ystävyys oli jo sellainen tietynlainen sattuma, mutta niin kuin hyvällä tavalla rikkaus, koska musta tuntuu, että näin vanhemmalla iällä niin ystäviä ei enää niin vaan tipahtele joka oksalta syliin, että huomaa aina, että meneepä hyvin yksin jonkun ihmisen kanssa. Ja sitten toki todella ikävää oli tämä sairastuminen ja kaikki, mitä siihen liittyi. Ja sitten kyllähän se, miten tämä prosessi lähti juurikin siitä, että olen vaan ensin miettinyt, että teen pitkän jutun. Ja sitten käykin ilmi, että kirja on ollut haaveena. Niin kyllähän se oli täysin kaikki niin kuin sattumaa. Sanoit sen itse tuossa hetki sitten, että Mona Lisalla oli siis tietyt vaatimukset, että pitää olla avoin, pitää olla rehellinen ja ei kaunistella yhtään mitään. Oliko sellaisia hetkiä, kun ajattelit, että jos vähän voisi niin kuin vedättää, ei olla niin rehellinen tai avoin tai edes kaunistella vähäsen?
No siis kyllä, etenkin jälkeenpäin. Ja sitten mun mielestä sitä käytiin hänen aviomiehensä Villen kanssa myös niin kuin kirjaa tehdessä paljon läpi, koska se oli tavallaan kaikki, mikä ihmisen sairastumiseen, sairauteen, sairastamiseen ja kuolemaan liittyy. Niin en nyt ehkä sanoisi, että ne on enää näinä päivinä tabuja, mutta en tiedä, että puhutaanko niistä kuitenkaan niin kuin niin avoimen rohkeasti, koska koetaan, että se menee niin sinne henkilökohtaisen puolelle, että varmasti varotaan, että me kaikki sitä edelleen niin kuin varotaan, niin tietyllä tapaa juuri tämä suuri avoimuus, etenkin niin kuin niissä kirjan herkimmissä kohdissa oli sellaista, että se oli yksi niistä jutuista, mitä mietin, että onko tämä liikaa. Mutta sitten mietin Mona Lisaa ja sitten mietin, että ehkä on jo aika ylipäätään olla tosi avoin ja rehellinen siitä, että minkälaista se on ja miltä se tuntuu, kuoleminen. Tilanne oli myöskin siinä mielessä ristiriitainen. Kirjoitat siitä itsekin kirjassa, että itse kannoit uutta elämää ja hyvä ystäväsi teki kuolemaa. Olen ymmärtänyt, että raskaana oleminen on muutenkin sellaista niin kuin tunteiden ja myöskin ihan hormonaalista niin kuin hyrrää. Oliko sellaisia hetkiä, jolloin sä ajattelit, että tämä on yksinkertaisesti niin kuin liian vaikeaa? Oli, että vaikka tavallaan kaikki ehkä lähti juuri tästä niin kuin ristiriidasta ja siitä Mona Lisankin kanssa puhuttiin, niin kyllä siellä oli sellaisia hetkiä ja ehkä just ne hetket, kun sitten itsessä se, kun se meni aivan päällekkäin, että hän hiipui pois ja mulla alkoi se raskaus niin kuin näkyä ja tuntua enemmän, niin ne meni ihan käsi kädessä. Niin kyllä ne oli niin kuin todella vaikeita hetkiä ja sitten kyllä varmasti tässä kohtaa voi jo mainita, että myös hautajaiset oli sellainen, että kirjassa ei hautajaisiin mennä, mutta oli kyllä niin kuin monta kertaa mietti siinä aikana ja jälkeenpäin, että miten tästä selvitään. Mutta sitten täytyy kyllä samaan hengenvetoon sanoa, että sitten kun kuunteli just sitä Mona Lisan ääntä, minkä sinä mainitsit, niin sitten tuli semmoinen, että no, että kyllä tästä todellakin selvitään, että hänkin on selvinnyt niin monesta. Ihan sattuneesta syystä, niin tässä kirjassa te ehditte yksinkertaisesti niin kuin keskittymään tiettyihin asioihin paremmin, enemmän ja tietyt asiat, jos vertaa hiihtoa ja musiikkia esimerkiksi, niin en sano, että ne on epätasapainossa, kun tämä oli tehtävä näin. Mutta siis ajattelen juuri tätä hiihtoa ja sitä niin kuin yksityiskohtaisuutta siinä, niin onko sulla, no sinä ehkä tiedät sen, jos et tiedä, niin ehkä sinulla on sellainen olo, että haluaisiko Mona Lisa tällä niin kuin yksityiskohtaisuudella myöskin viestiä jotain tämän päivän hiihtäjille, sellaisille, jotka tähtää huippu-urheilijoiksi ja ehkä niin kuin valmennukseen liittyen? No joo, mä sanoisin, että tosiaan kirja oli valintoja, niin kuin sanoit, ja en mä tiedä, onko se epätasapainosta puhuminenkaan niin kuin väärin, jos miettii esimerkiksi Mona Lisan oman äänen kuulumista tietyissä kappaleissa. Sitä on toisaalla vähemmän ja toisaalla enemmän. Ja ne on tavallaan ollut minun omia valintoja, eli mä oon lähtenyt liikkeelle niistä, mistä koin tietäväni vähemmän, mitkä oli itselle niin kuin vieraampia. Ja sen takia tavallaan se hiihto on jäänyt niin kuin Mona Lisan kanssa aika vähälle. Mutta mä sanoisin niistä Mona Lisan valinnoista ja viestistä ehkä sen, että mulla tuli sellainen olo jo hänen niin kuin uransa loppuvaiheilla, että hän toivoi rehellisyyttä ja avoimuutta enemmän hiihtokeskusteluun ja ehkä just sinne huippuhiihdonkin tasolle, koska se oli ollut se hänen tapansa hyvässä ja sitten myös ehkä semmoisissa hankalissa jutuissa. Niin kyllä se näin on. Mutta kirjaan tulleet, niin ne on ehkä sitten niitä mun valintoja, kun ei voinut tietää, että kuinka paljon aikaa on. Itse en siis ole mitenkään perehtynyt niin kuin huippu-urheilun hiihtoonkaan, mutta selkeästi siis itse tulkitsen sen sillä tapaa, että siinä on eräänlainen testamentti, että tällaista se oli ennen. Mutta sen kautta, että avaan tarinan, että sinä avasit sen, niin on selkeä viesti, että kaikkea muuta pystyy niin kuin käsittelemään, mutta ei sitä, että jätetään niin kuin sanomatta.
kautta. Mm-hmm. Ja se kyllä tulee tästä kirjan päähenkilöstä hyvin, hyvin voimakkaasti esille, että puhu, sano, älä niin kuin jää pohtimaan. Kyllä, ja hän ei itse mun mielestä sitten, kun hän käsitteli asiat, niin jäänyt myöskään niin kuin vellomaan. Eli etenkin kirjan loppupuolesta musta tuntuu, että joku saattoi kysyä sellaista, että jäikö jossittelua tai semmoista katkeruutta, niin kyllä Mona Lisalla oli aina katse jotenkin eteenpäin. Et ei hän koskaan ehkä niin miettinyt, että no mitä jos tämä olisi mennyt toisella tavalla edes siinä hiihdossa, vaan se oli aina sitten niin kuin eteenpäin. Ja se on sille aika arvokasta, että jos siihen pystyy niin kokonaisvaltaisesti. Perusteellinen, perfektionisti, avoimuus ja ystävällisyys. Näitä sanoja siis, ne tulee koko ajan vastaan tässä kirjassa. Onko se sellainen, onko ne sellaisia sanoja, että Mona Lisa näki itsensä myös sellaisena? Kyllä mä näkisin niin, joo, ilman muuta, koska hän kyllä tiedosti sen perfektionismin esimerkiksi niin kuin hyvässä ja sitten pahassa, että millä tavalla se häntä hyödytti ja millä tavalla se saattoi ehkä ajaa vähän ongelmiinkin. Ja sen rehellisyyden hän niin kuin sanoi itsekin niin kuin monta kertaa, että hän on sellainen ja hän ei jää niin kuin, sit niin kuin vatvomaan, että asiat sanotaan ja ne on niin kuin ne on. Mutta sitten juurikin se sellainen tapa, että ei hän sanonut mitään niin kuin pahalla tai kiusakseen niin kuin, tai ainakin niin kuin se, mitä mä opin häntä tuntemaan, vaan niin kuin hän sanoi asioista, jos ne vaivasivat, mutta ei tuottaakseen kenellekään pahaa mieltä. Että se, mitä en tiedä, tuleeko kirjassa ehkä edes niin hyvin esille, mitä niin kuin monet, tai oikeastaan kaikki haastateltavat, niitä oli melkein 30, niin sanoivat, että jos jotakin Mona Lisasta muistaa, niin sen naurun, että hän nauroi niin kuin aina kuuluvasti ja aina niin kuin iloisesti ja aidosti. Niin hänen hyvä ystävänsä ihan niin kuin hiihdonkin parista, Matthias Strandvallhan sanoi, että joka kerta kun Mona Lisa niin kuin saapui paikalle, niin henki parani, niin kuin oli se remmi mikä tahansa. Kyllä. Niin aina kun hän tuli paikalle, niin nousi niin kuin asteet hyvällä tavalla paljonkin. Ja hänen valmentajanakin toiminut Niklas Grön on jotenkin niin kauniisti niin kuin kiteyttänyt sen, että ennen kaikkea pidin hänestä nimenomaan ihmisenä. Tässä tulee väistämättä tulee niin kuin vastaan, niin kuin sanoit, kuolema on sellainen, että me itsekin pyritään vähän niin kuin pysyttelemään siitä kaukana. Mutta tässä tulee niin kuin väistämättä mieleen se, että miten äärimmäisen kauniita sanoja ihmiset käyttää tästä henkilöstä. Niin olikohan Mona Lisalla sellainen olo, että hän sai kuulla niitä myöskin sinä aikana, kun hän eli? En usko. En usko sen takia, että hän koki niin kuin viimeisen vuotensa, jonka hän sairasti, niin sen aikana niin kuin suurta kiitollisuutta ja hämmästystä siitä, että miten paljon niin kuin ystäviä on, miten paljon ihmisiä hänen ympärillä on, miten moni on kuitenkin niin kuin läsnä. Hän oli aidosti siitä niin kuin todella yllättynyt ja todella kiitollinen. Eli mä luulen, että ei kuullut. Ja ehkä siinä on sitten voi olla oppi meille kaikille. Että ehkä niitä asioita kannattaa sanoa ääneen, kun on aikaa. Mutta mä uskon, että koska Mona Lisastakin kuitenkin haastateltavat puhuu myös rehellisesti, että eivät kaunistele kaikkea, niin se on tavallaan siitä, että koska Mona Lisa itse oli avoin ja rehellinen ja perusluoteeltaan kuitenkin iloinen, niin myös muut uskalsivat sitten olla rehellisiä ja avoimia vielä nyt jälkeenpäinkin. Ja se on tietysti niin kuin kirjoittajalle kauhean kiitollista. Ihan kirjan alussa käy ilmi, että Mona Lisa oli itsekin niin kuin miettinyt, niin kuin hän aina sai tällaisia ajatuksia, että voisi tehdä, että kirja olisi kiva. Ja sitten tässä hän niin kuin kävi sitten ilmi se, että hän halusi jättää tyttärelleen niin kuin painavan, niin kuin laajemman kuvan itsestään. Miten paljon te siitä niin kuin puhuitte, kun sä teit tätä kirjaa, että hänen tyttärelle jää niin kuin äiti kirjan muodossa? No kyllä etenkin Villen aviomiehen kanssa siitä puhuttiin, koska se oli niin kuin
kaiken sen haaveen sitten takana ja se lopullinen syy. Mm. Ja totta kai itse pohti paljon sitä, että koska se jää tyttärelle, joka on vielä kuitenkin aika pieni ja nuori ihmisen alku, että minkälaista sitä on sitten, kun kirja on avoin ja rehellinen, kuten hänen äitinsä toivoi, niin miltä se tavallaan tuntuu lukea. Mutta hän on hyvin napakka ja suora tapaus, tämä tytärkin, ja tytär on sanonut, että nyt luen sitä jo, mutta en mitään vaikeita asioita. Eli tavallaan mä luulen, että kyllä hän äitinsäkin tuntee, eli siellä oli niin vahva side, että sen uskalsi niin kuin tehdäkin näin, mutta kyllä sitä totta kai pohti todella paljon, että minkälainen jälki sitten jää. Se oli hauskaa, kun mainitsit, että paljon niin kuin Villen kanssa, Mona Lisan aviomiehen kanssa juttelitte siitä, että tästä todellakin jää tyttärelle sitten ihan virallinen dokumentti, niin kävin hieman katselemassa sinun Instagramiasi, ja siinä on mahtava lause Villeltä, jossa hän kiittää sinua siitä, että sinä olet hieman, niin kuin, en tiedä, hän käytti sanaa leventänyt hänen vastauksiaan, niin voitko avata tätä vähän minulle? No kun musta tuntuu taas, että mä olen ehkä supistanut niitä, koska Ville on paljon parempi tarinankertoja, mitä hän itse uskoo tai mitä hän itse ymmärtää. Eli kyllä Ville on niin kuin Mona Lisan rinnalla ehdottomasti koko kirjan semmoinen niin kuin kivijalka ja perusta, että ehkä olen pukenut niitä erilaiseen suomen kieleen, sanotaan näin. Ehkä Ville viittaa siihen, koska musta tuntuu, että niitä juttuja ja tarinoita olisi ollut vielä paljon enemmänkin. Ja kaikki tosi hyviä. Mm. Isabellahan, siis tytär, sairasti silloin, kun hän oli ihan pieni. Ja musertava kohta tässä kirjassa on se, kun Mona Lisa toteaa tästä tyttären sairaudesta, että hän oli niin kuin ajatellut, että siteeraan suoraan, että jos tämä yksi asia edes menisi hyvin, mutta se menikin tavallaan pieleen. Mm. Et kyllä niin kuin ankarin tuomari niin kuin Mona Lisaa kohtaan oli ehkä se peilissä oleva. Ehdottomasti, ja mun mielestä tässä näkyy nimenomaan taas ehkä se perfektionistin niin kuin luonne. Mutta siinä heijastuu myös se vaikea aika, mikä on taustalla, eli se ylikuntoaika, kun ei ole päässyt edes siihen tavalliseen normaaliin omaan hyvään tasoon siinä omassa ammatissa, niin se on varmasti näkyy siinä taustalla, että vaikka sillä ylikunnolla ei, tai mulla jäi sellainen olo, että Mona Lisa ei kuitenkaan sitä ylikuntoa mitenkään tästä syyttänyt, mutta itseään kyllä. Niin mä sanoisin, että siinä yhdistyy niin kuin se perfektionismi, että sitten se aika, mihin se lapsi tuli. Mona Lisa sanoi itse kirjassa, että häntä välillä vähän niin kuin moitittiin siitä, että todellakin kaiken piti mennä niin kuin just niin kuin suunniteltu. Mutta hän itse oli myöskin, hänellä oli hyvin niin kuin hyvä tapa katsoa sitä sanomalla, että jos hän ei olisi perfektionisti, niin hän ei olisi ikinä ehkä noussut takaisin maailman huipulla. Minun kaikista lauseista voi saada sellaisen kuvan, että tämä on hyvin traaginen ja hyvin raskas kirja, mutta tähän on hetkittäin siis aivan hervottoman hauska. Vaikka hän on jo sairastunut, hän innostuu neulomisesta. Kyllä. Haluatko kertoa, mitä tapahtuu? No, lyhyesti sanottuna Mona Lisa neuloo. Ja hän lähtee hakemaan tietokonetta ja unohtaa tämän neulomuksen sohvalle ja istuu siihen päälle, jolloin puikko menee todella ronskisti takapuolesta läpi ihan 10 sentin mitalta, että tosi pitkästi. Ja hän ei itse oikein tätä tajua eikä huomaa, se ei niin pahemmin tunnu, mutta kun Ville tulee paikalle, niin sitten ehkä selviää se tilanteen vakavuuskin. Mutta tässäkin tavallaan näkyy se Mona Lisan luonne, mikä on mun mielestä tosi jännittävä yhdistelmä. Siis täytyy sanoa, että opin Mona Lisasta vielä paljon enemmän tätä kirjaa tehdessä kuin mitä ehdin häntä tuntea. Niin näkyy se, että vaikka hän oli perfektionisti, niin hän oli kuitenkin vähän semmoinen, niin kuin, että kaikkea sattui ja tapahtui. Eikä hän koskaan niin kuin pelännyt kokeilla myöskään mitään uutta. Että sellainen, mikä on myöhemmin jäänyt Villen
tarinoista mieleen, niin on, että jos jollain hiihtoleirillä oli kevyempi päivä ja oli tällainen yhteinen vapaa harrastuspäivä ja oli vaikka golfia. Ei Mona Lisa osannut pelata golfia, mutta se ei häntä haitanut. Sitten hän menee kuitenkin huiskimaan niiden mailojen kanssa ja on aivan hervoton ja niin kuin hulvaton. Että tietyllä tapaa se on niin kuin jännä yhdistelmä. Että on sellainen, joka pyrkii täydellisyyteen, mutta sitten käy tällaisia puikkotarinoita, että onkin vähän silleen töhöttäjä ja sattuu ja tapahtuu. Ja ettei kuitenkaan ihan kaikessa tarvitse olla hyvä heti. Mm. Että mun mielestä tosi mielenkiintoinen siinä mielessä. On. Siis mähän en saisi nauraa, kun toisella on mennyt peppuun. Mutta siis Ville, siteeraan taas suoraan. Ville tulee siis ulkoa vähän niin kuin tuohtuneena, että mitä nyt taas on niin kohellettu. Ja Ville sanoi, että sulla on puikko perseessä kiinni. Ja silloin valkeni, että se oli siis mennyt aika syvälle. Mutta piti siis selittää, että mä en niinku naura sille, että toiselle käy onnettomuus. Onko tämä sun mielestä kirja elämästä vai kuolemasta? Mä sanoisin, että kuolema on osa elämää. Minkä takia? Tämä on tosi kliseinen vastaus, mutta kliseet on olemassa hyvistä syistä. On. Että niille on niinku paikkansa. Eli mun mielestä tämä on ehdottomasti kirja elämästä, koska kuolema on osa sitä. Niin varsinkin loppua kohden, kun loppu lähestyy, niin lääkärit, jotka on ollut myöskin hyvin avoimia tämän kirjan tekemisen suhteen, niin sanoo itse asiassa Mona Lisasta näin, että hän on tosi hyvä pysymään hengissä. Eli siinä mielessä he on varmaan sun kanssa samaa mieltä, että tämä on kyllä niin kuin elämän kirja. Niin kuin sanoin, tästä kirjasta oppii myöskin. Ja mä soimasin itseäni koko lukemisen ajan, että miten mä oon näin saamaton. Ja ennen kaikkea, kun ympärillä pyörii lapsia ja koira haukkuu ja helposti niin kuin taantuu sellaiseen, että elämä on raskasta. Niin Mona Lisa toteaa kirjassa, kun hän on niin kuin kuitenkin kiukkunen siitä, että hän ei saa valita sitä, että kuoleeko hän vai saako elää. Ja toteaa muista ihmisistä, että he saavat olla onnellisia tai olla olematta. Joo, mun mielestä se on tosi hieno oppi siinä mielessä, että koska se tilanne oli niin vakava, niin totta kaihan silloin asiat ymmärtää ja näkee ihan eri tavalla. Mutta hän mun mielestä antaa ehkä myös vapautuksen meille kaikille niin kuin olla sillä tavalla armollisia itselle, että totta kai ne arjen asiat tulee ja ne vie mennessään. Ja se on ihan ok. Mm. Että vaikka on hyvä niin kuin välillä pysähtyä ja muistaa, että perusasiat on onnellisesti, niin ei se haittaa, vaikkei aina tuntuskaan niin kuin niin hyvältä. Että vaikka kirjan ehkä semmoinen perussanoma on just se, että muistakaa nauttia elämästä ihan joka hetkellä, kun ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu, niin silti se ei haittaa, jos se unohtuu välillä. Kunhan se muistuu uudestaan mieleen. Kyllä. Tämän kirjan jälkeen tuntui oikein harmittaa, että mä en tuntenut Mona Lisaa. Se teki siitä myöskin raadollista luettavaa. Mun piti loppupuolella siis lopettaa lukemisen siis monta kertaa. 5 tai 6 kertaa mun piti laittaa se pois, koska mä itkin niin paljon. Mutta sitten seuraavana yönä mä hiihdin SM-hiihdoissa 30 kilometriä yöllä ilman valoja. Eli toivottavasti menestyksekkäästi. Ei se mennyt kyllä hirveän hyvin, mua pelotti kovasti. Mutta haluan siis näillä sanoilla kiittää sinua siitä, että todellakin toit meille monelle niin tutun, mutta tuntemattoman Mona Lisan henkeen. Hän todellakin astuu esille kauniilla tavalla tässä kirjassa. Kiitos siitä, Laura Arfman. Kiitos oikein paljon ja se on tosi tärkeää ja hienoa, että hänen tarina tulee nyt kuulluksi.